Moi! Tässä videossa tutustumme tärkeään sähköisiin varauksiin liittyvään ilmiöön nimeltä polarisaatio ja määrittelemme sähköisen dipolin. Aloitetaan polarisaatioilmiön tutustuminen niin kutsutun elektroskoopin avulla. Elektroskooppi on laite, jolla voidaan havainnollistaa varausten välistä voimaa ja mitata varauksen määrää. Se koostuu tällaisesta metallikuvusta ja ohuista metallisäikeistä tai langoista, jotka hylkivät toisiaan ja taipuvat mikäli niihin kertyy varausta. Tuodaan nyt nettovaraukseltaan neutraalin elektroskoopin lähelle positiivisesti varattu eristä sauva. Sauvan positiiviset varaukset vetävät puoleensa negatiivista varausta eli metallin elektroneja. Tämän seurauksena elektroskoopin langoihin jää enemmän positiivista kuin negatiivista varausta ja niinpä langat samanmerkkisinä hylkivät toisiaan. Kutsumme tätä ulkoisen varauksen aiheuttamaa varausten epätasaista jakautumista polarisaatioksi. Polarisaatiossa siis objektin toinen pää saa negatiivisen varauksen ja toinen positiivisen. Polarisaatioilmiö selittää myös seuraavan havainnon. Katsotaan, mitä tapahtuu, kun pöydälle asetetun alumiinisilpun yläpuolelle tuodaan varattu eristesauva. Kun sauva tuodaan lähemmäksi, alumiinisilppu nousee ilmaan ja jää kiinni sauvan pintaan. Selitetäänpä seuraavaksi polarisaation avulla, miksi alumiinisilppu nousi ilmaan. Korvataan silppu yksinkertaisuuden vuoksi metallilevylle, jonka asetamme eristävälle tasolle. Esimerkiksi tälle pöydälle. Kas näin. Positiivisesti varattu sauva vetää puoleensa metallin elektroneja. Ja kun sauvaa tuodaan lähemmäksi metallilevyä, niitä kertyy metallin yläpinnalle aina vain enemmän, jolloin metalliin muodostuu varausjakauma, koska positiiviset varaukset pysyvät paikallaan. Kappale siis polarisoituu. Varatun sauvan ja elektronien välinen puolensa vetävä voima on voimakkaampi kuin varatun sauvan ja metallin positiivisten varauksien välinen hylkivä voima, koska elektronit ovat keskimäärin lähempänä sauvaa. Voimien superpositioperiaatteen nojalla levyyn kohdistava kokonaisvoima osoittaa siis kohti saupaa. Kun sähköisen voiman suuruus ylittää gravitaatiovoiman suuruuden, kappale nousee ilmaan vaihdetaanpa sitten alumiinisilppu eristeeseen, esimerkiksi paperisilppuun. Mitäköhän nyt mahtaa tapahtua? Tuodaan varattu sauva lähelle paperisilppua ja havaitaan, että myös tässä tapauksessa silppu nousee ilmaan ja tarttuu sauvaan. Mistäköhän tämä johtuu? Jotta voimme selittää, miksi paperisilppukin nousee ilmaan, vaikka varaukset eivät pääse liikkumaan vapaasti eristeessä, meidän täytyy tarkastella tilannetta atomitasolla. Muistetaan, että atomi koostuu positiivisesti varatusta ytimestä ja sitä kiertävistä elektroneista, jotka muodostavat niin sanotun elektronin verhon ytimen ympärille. Kun atomin lähelle tuodaan ulkoinen varaus, tässä esimerkissämme positiivinen varaus, se vetää puoleensa atomin elektroneja. Tämän seurauksena on todennäköisempää, että ydintä kiertävät elektronit ovat tällä puolella ydintä. Toisin sanoen ulkoisen varauksen vaikutuksesta atomin varaus jakautuu epätasaisesti, eli se polarisoituu. Yksinkertaisimmillaan voimme nyt ajatella, että polarisoitunut atomi koostuu positiivisesta ja negatiivisesta pistevarauksesta. Kutsumme tällaista toisiaan lähellä olevien positiivisen ja negatiivisen pistevarauksen muodostamaa jäykkää systeemiä sähköiseksi dipoliksi. Sähköinen dipoli voidaan määritellä niin sanotun dipolimomenttivektorin P avulla. Dipolimomenttivektorin suuruus on kummankin pistevarauksen suuruus Q. Kertaa varausten välinen etäisyys s ja se osoittaa negatiivisesta varauksesta kohti positiivista varausta eli vektorin s suuntaan, kuten tässä kuvassa on esitetty. Kuvataan nyt sähköistä dipolia tällaisella nuolella, joka siis vastaa dipolimomenttivektoria. Tuodaan sen lähelle esimerkiksi positiivinen varaus. Tämä ulkoinen varaus voi muodostaa dipolin polarisaation avulla, kuten alumiinisilpulla osoitimme, tai dipoli voi olla myös pysyvä, kuten monien molekyylien tapauksessa. Ulkoinen varaus kohdistaa dipolin molempiin varauksiin voiman. Koska negatiivinen varaus on lähempänä ulkoista varausta, siihen kohdistuva voima on suurempi ja dipoliin kohdistuu voimien superpositioperiaatteen mukaisesti nettovoima, joka osoittaa kohti ulkoista varausta. Sama pätee, kun dipolin luokse tuodaan negatiivinen varaus, eli dipolin nettovoima on aina ulkoista varausta kohti riippumatta varauksen merkistä. Palataanpa sitten takaisin paperisilppu esimerkkiin. Vaikka eristemateriaalin elektronit eivät pääse liikkumaan vapaasti, voidaan eriste polarisoida atomitasolla. Eristeen voidaankin siis ajatella koostuvan joko pysyvistä tai atomitason polarisaation kautta muodostuneista sähköisistä dipoleista. Kun tuomme positiivisesti varattua sauvaa kohti eristemateriaalia, se polarisoituu mikrotasolla yksittäisten dipolien kokiessa kulombin voiman, ja tämän seurauksena eriste polarisoituu myös makrotasolla. Polarisaation seurauksena myös eristeeseen kohdistuu nettovoima kohti ulkoista varausta, jonka merkillä ei siis ole väliä, ja eriste, esimerkiksi paperisilppu, nousee ilmaan. Yhteenvetona voidaan todeta, että makrotasolla tapahtuvaa varauksen epätasaista jakautumista kutsutaan polarisoitumiseksi. Johtet voidaan aina polarisoida, koska varaukset voivat siirtyä niissä vapaasti. Myös eristeet voidaan yleensä polarisoida. Eristeessä varaukset pysyvät paikoillaan, mutta atomit tai molekyylit muodostavat dipoleja, jotka voivat kääntyä. Sähköinen dipoli on plus- ja miinusvarauksen muodostama jäykkä systeemi. Dipolin suuruus riippuu varausten suuruudesta ja niiden välisestä etäisyydestä.